Perehdytään vähän tällaiseen niin kuin koodin debukkaamiseen. Eli nyt kun kirjoitetaan Javaa, niin olisi joskus kiva vähän debukattakin sitä. Ja totta kai sitä voi debukata silleen, että heittelee sinne niitä printtilauseita, mutta on parempiakin tapoja. Aloitetaan tästä nyt. Meillä on tässä nyt ihan tyhjä uusi Java-projekti, jossa nyt ei ole mitään muuta kuin toi defaultti Hello World. Nyt jos tätä lähdetään ajamaan, niin tämä buildaus feilaa. No se johtuu siitä, että täällä on nyt käytössä JRE-versio 1.7, mikä on liian vanha, mutta tätähän voidaan siis nostaa. No se toimii heti, jos sitä nostaa vaikka tuohon 1.8. Ja nyt kun ajetaan tää ohjelma, dadaa, se toimii. Hieno homma. No tää ei ole nyt kuitenkaan se, mitä me lähdetään nyt tässä tekemään, vaan vähän jotain ihan muuta. Eli tehdään tänne uusi luokka. Annetaan sille nimeksi debug.java. Aika tällainen teennäinen, mutta ei se nyt haittaa, se on mitä on. Eikä tänne debugkiinkaan tarvitse hirveästi tehdä. Tehdään tänne nyt tällainen metodi, mikä tekee vähän laskutoimituksia. Eli public int calculate. Tää ottaa kaksi parametria, double x ja double y, näin. Sisäänsä, ja nythän sen pitäisi tietysti palauttaa intti, no se palauttaa nyt sitten return result, eli täällä metodin sisällä tehdään vähän laskentaa, eli luodaan ensin tällainen muuttuja kuin int result. Joo, sitä ei ole alustettu. Laitetaan nyt siihen vaikka 0 ja mennään tuonne pääohjelman puolelle katsomaan, että sitä haluttaisiin käyttää. Tehdään vaikka, että tehdään vähän laskentaa. Ja sitten tehdään uusi tollanen debug-olio. Ja sitten tulostetaan, mitä se tekee, kun se laitetaan sinne parametreiksi vaikka 5,3 ja 7,8. No nyt me voidaan ajaa tämä ohjelma. Ja sieltä tulee tietysti 0, koska niitä lukuja ei käytetä yhtään mihinkään. No, tehdään tänne pikkasen vielä laskentaa. Tämä result olisi nyt sitten tämän double x ja y tulo. Kerrotaan ne vaan keskenään. No nyt Java heittää meille virhettä, koska me ei voida suoraan kastata doubleiksi. No ei se haittaa, me voidaan laittaa tähän alkuun, että se, siis intiksi ei voida kastata, että me voidaan tämä laskutulos kastata tuosta intiksi. Nythän se toimii. Ja nyt saatiin tulokseksi 41. Katsotaan nyt sitten 5,3 kertaa 7,8. En osaa laskea päässä, mutta onneksi käyttöjärjestelmät osaa laskea, eli 5,3 kertaa 7,8, niin sieltä saataisiin 41,34. Nyt me huomataan heti, että sieltä hävisi jo desimaali osa tietysti pois, koska me kästetään tää intiksi. No tehdään tähän vielä sellainen laskenta, että tehdään tässä useampi näitä laskuja, eli for int i on 1 ja niin kauan kuin i on pienempi kuin 10, eli tehdään siis käytännössä 10 laskua, kasvatetaan i'tä yhdellä, ei lähdetä nyt 0 eteenpäin, lähdetään 1 ja tässä se kerrotaan toi syöte i'llä ja tämä jälkimmäinen syöte, niin lisätään siihen toi i. Sitten nyt tarvittaisiin vähän noita sulkujakin, ettei tää ihan näytä hassulta tää ohjelma. Ajetaan taas. No nyt sieltä tuli tollasia lukuja. No ensinnäkään nyt mä en enää tiedä, että paljon se arvo on ollut, kun tää on ollut tässä tullut tää 669, että mikä on ollut se x ja y arvo täällä näin, ja hetkinen, että mitähän ne on ollut, pitääkö tuo nyt paikkaansa, laskettiinko tässä nyt ihan oikein? No siis totta kai me saadaan ne x ja y arvot täältä ulos. Mehän voidaan ne tulostaa, että vaikka näin, että x on x ja y on sitten toi y. Noin. Katsotaan mitä sitten tulee. No nyt me nähdään joka kierroksella, että sieltä x tulee tolleen ulos ja y tulee ulos. Ja sitten me voidaan taas käsin laskea, eli toi 669 piti tulla tosta, kun me kerrotaan 42,9
4 kertaa 15,8, 669,92, eli sitä ei ensinnäkään pyöristetty edes oikeaan suuntaan, että puuttuu se round-lause siellä. Eli tästä nyt alkaa löytyä tästä ohjelmasta bugeja. Mutta tämä menee nyt vähän vaikeaksi, että me tehdään tällainen debug, niin sanottu debug-printti, kun onhan meillä nyt parempiakin tapoja. Otetaan se pois täältä. Mitä täällä editorissa nyt on? No katsotaan täältä, kun mennään tänne hiirellä tähän rivinumeroiden vasemmalle puolelle. Tänne tulee tällainen punainen piste ja se on breakpoint. Eli me voidaan laittaa siihen breakpointti ja nähdään mitä ohjelmassa on tapahtunut tässä kohtaa, kun ohjelma pysähtyy kohta siihen. Eli nyt sitten me voidaan täältä ajaa se täältä debug Java valikon kautta ja nyt tänne alkaakin tulla kaikennäköisiä juttuja. Eli tämä ohjelman ajo on nyt pysähtynyt tähän kohtaan, missä meillä oli tämä breakpointti. Ja täällä terminaalissa nyt nähdään, että meillä on tullut tänne teksti tehdään vähän laskentaa. Eli sehän me tulostettiin nyt tässä pääohjelman puolella. Eli tämä on suoritettu, sen jälkeen on hypätty tänne silmukan sisään ja ensimmäistä kertaa kutsuttu tätä debug-oliota. Ja nyt se ohjelma on pysähtynyt tähän, täältä ei ole mitään siis palautettu vielä. No täällä on tällainen debug-konsoli. Tännekin voidaan, tänne voidaan laittaa X. Se kertoo meille, että X:n arvo on 5,3. Toisaalta me nähdään se suoraan jo täältä variables-kohdasta, eli nyt me päästiin tähän ensimmäisellä kierroksella, näiden arvot on 5,3 ja 8,8, nekin nähdään siis tässä näin jo suoraan tässä ohjelmassa. Sen lisäksi täältä löytyy call stack, eli me on lähdetty liikenteeseen up-luokasta, ja sitten me on hypätty sen jälkeen tänne debug-luokkaan. No joo, tää on ihan ok. Mitäs tää nyt sitten tapahtuu? Tää ohjelma pysähtyi tähän, entä sitten? No tänne ylös ilmestyi myöskin tällainen valikko, mistä voidaan valita erilaisia vaihtoehtoja. Eli täältä voidaan siis lopettaa tämä debug-ajo. Voidaan restartata se. Voidaan jatkaa ohjelman ajoa, hypätä eteenpäin tai hypätä jonkin sisään, eli siis käytännössä jonkun funktion sisään ja hypätä pois. Mutta jatketaan nyt tätä ohjelman ajoa nyt ensimmäisenä tässä. Tuli seuraava kierros, eli tämä ohjelma ajetaan, se hyppäsi ton breakpointin ohi, lähdetään puksuttaa. No sitten se kutsuu uudestaan tämä meidän pääohjelma kutsuu uudestaan tätä calculate-funktiota, eli taas pysähdytään tähän breakpointin kohdalle. Ja nyt nämä arvot, nämä x ja y onkin täällä erilaiset, eli täällä ruudulla näkyy, että täällä näkyy ne ja täällä näkyy ne. Eli nyt me nähdään suoraan, mitä ne on ne x ja y arvot. Ja taas tänne debug-konsolinkin voidaan esimerkiksi kysyä, että kuinka paljon on x kertaa y kertaa x jaettuna 3. No sit se antaa sen vastauksen. Tää on ihan jees, eli nyt me on opittu, että ei kannata laittaa niitä debug-printtejä, vaan ajaa tää tässä debug-moodissa, breakpointeilla. Ja sitten täältä löytyy vielä tällainen watch-osio, eli tänne voisi jotain laittaa. No katsotaan, mitä sinne voidaan laittaa. Expression to watch, eli me voitaisiin jotain tutkia, että mitä me halutaan nyt tutkia. No me halutaan vaikka tutkia sitä, että kuinka paljon x kertaa y on. Ja nyt me nähdään, että se on ton verran. Voidaan taas hypätä yksi kierros. No nyt se on taas vähän enemmän sitten. Ja tässä voi sitten hypätä tälleen niin kuin yhden rivin kerrallaan step over. Hypättiin tänne niin kuin pääohjelman puolelle. Ja sitten täällä ei pystytä enää tällaista laskemaan, koska näitä ei ole näitä x ja y arvoja. No pyörähdetään takaisin tonne kalkuleitin puolelle ja nähdään, että x ja y tulo kasvaa koko ajan. No jees. Sitten täällä on myös tällainen this. No se kuvastaa, että se on siis tää debug-olio. Sillä nyt ei tässä ole niin väliä, mutta this muuttui jo tietysti tämän kurssin asiaa, mutta sitä ei tässä debug-vaiheessa nyt sillä nyt ei ole hirveästi merkitystä. Onko tässä meidän ohjelmassa virheitä? No, lopetetaan tämä ajaminen tähän ja tutkaillaan vielä tätä ohjelmaa. No nyt tulee tarve, että halutaankin vielä vähän muokata tätä ohjelmaa ja tehdään tässä niin, että result on yhtä kuin result kertaa x. Näin, eli tuli pieni jatkokehitys. No nyt tämä x ei tässä suoraan tietysti mene, se pitää kästata ensin intiksi. Ajetaan sitä ohjelmaa, ajetaan sitä nyt ihan suoraan ilman debukkausta. Saatiin tällaiset arvot. Onkohan nämä nyt sinne päinkään? No en tiedä, lähdetään tutkimaan, ajetaan se nyt tuolla debugilla ja laitetaan tosta vaikka toi breakpointti pois ja laitetaan se tohon kohtaan. Nähdään aina mitä sieltä tulostuu. Nyt siis tehdään vähän laskentaa. No sitten voidaan tehdä se ensimmäinen laskukierros, tuli 230, toinen laskukierros, kolmas laskukierros. Yes, okei, 2565 tulee sieltä arvoksi. No se voi olla sinne päin, joo, tutkitaan lisää.
nythän meillä tilannehan on se, että me käytännössä halutaan täältä sen 3, siis x kertaa y kertaa x olisi se, mitä halutaan täältä ulos. Laitetaan tuohon nyt breakpointti, mutta tämän breakpointin voi muuttaa erilaiseksi jutuiksi. Tämä on tällainen edit breakpoint, ja nyt tänne voi laittaa niin kuin jonkun expression, hit count, log message. No katsotaan, mikä tämä log message on. Ja kirjoitetaan tähän, että x kertaa y kertaa x on. Ja sitten tuonne voidaan tuollaista enkelin siipisulkuja, mitä ne nyt olikaan, kaarisulkuja, jotain sulkuja, curly brackets, niin niiden sisään voidaan nyt laittaa sitten koodia, eli x kertaa y kertaa x. Nyt meillä on tollanen log message tulee, kun tätä ohjelmaa ajetaan. Ja ajetaan sitä nyt siinä debug-moodissa. Nyt tapahtuikin jotain, ei tullutkaan sellaista valikkoa tänne ylös, ei pystytty näkemään, mitä tapahtui, mutta debug-konsoliin ilmestyi nämä arvot. Eli me saatiin tällaiset arvot, eli tällä nyt viimeisessä vaiheessa taas 38 000, ja sitten tämä meidän ohjelma on tulostanut 37 000, eli sehän ei ole nyt ollenkaan sitä, mitä on niin kuin ehkä haluttu. Mä en tiedä, että tästä ohjelmasta on vähän huonosti näitä speksejä olemassa, mutta tässä on siis selkeästi eroa näissä numeroissa. No se syyhän on se, että me tehdään tässä pyöristys kokonaisluvuksi, ja tässä me tehdään jo tuossa pyöristys kokonaisluvuksi, ja sitten kun niitä desimaaliosia sieltä häviää, niin se tälleen kulminoituu sit siihen ja eskaloituu, että tulokset on ihan eri kuin on ehkä haluttu. Yes, eli nyt me saatiin tonne tehtyä tollanen tulostus. Nyt jos mä painaisin tästä vasemmanpuolimaisella näppäimellä, niin se lähtisi pois. Tää mun hieno skripti tästä, niin en mä sitä haluta, mä voin disabloida tän tästä näin. Nyt sitä ei ole käytössä, mutta se on edelleen olemassa se mun hieno paketti siellä. Laitetaan tohon breakpointti ja katsotaan mitä nyt tapahtuu. No nyt ollaan taas siinä tilanteessa, että tehdään vähän laskentaa ja tuolla näkyy x kertaa y ja voitaisiin sinne lisätä vaikka, että x kertaa y kertaa x. Eli nyt se on sitä, mitä tämän ohjelman pitäisi tulostaa. Eli tästä nyt nähdään, että meillä on siis x, jonka arvo on 5,3 ja y, jonka arvo on 8,8. Tässä kohtaa tämä resultsin arvo ei nyt tietenkään ole 230, se on vasta täällä kohtaa. No, tässä se nyt ei näy sinänsä ehkä loogisesti, mutta kun me on ajettu tähän kohtaan koodia, niin se result-muuttujen arvo on 230 joka tapauksessa. Ja todellisuudessa x kertaa y kertaa x olisi 247, eli pyöristysvirhettä tulee aika paljon tässä näin. Tämä samahan tietysti olisi, jos me haluttaisiin jakaa kahta desimaalilukua, eli 5,3 jaettaisiin 3,7 ja pistettäisiin se johonkin kokonaisluku muuttujaan, niin silloinhan sieltä häviäisi desimaalit ja hukattaisi tietoa, mutta siinähän se täytyisi tehdä se kästäys siihen intiksi. No, tämmöisiä juttuja tässä nyt siis saatiin aikaiseksi ja voidaan mennä tälleen rivi kerrallaan tai sitten voidaan mennä aina tuo breakpointti kerrallaan. Nyt tässä on siis 10 kierrosta. Laitoinko tähän peräti 10 kierrosta? Laitoin, no joo. Eli 10 kertaa pysähytään tuonne breakpointteihin ja aina nähdään, mitä ne numerot siellä on. Tällä tavalla toimii debuggaus Visual Studio Coden kanssa. Myöhemmin kun törmätään Android Studioon, niin se on suht samanlainen. Ei tietenkään se UI on pikkasen erilainen, mutta sieltä löytyy nämä ihan samat featuret. Tämä siis nopeuttaa koodaamista. Ei tarvitse kirjoittaa käsin sitä system out printlinea ja kysyä niitä muuttujia, vaan me asetetaan se breakpointti ja katsotaan siinä kohtaa, mitä siellä ohjelmassa on sisällä. Tutkitaan niitä arvoja vastaakseni sitä, mitä ne pitäisi olla, ja jos ei, niin sitten lähdetään etsimään sitä tarkemmin sitä virhettä sieltä ohjelmakoodista. Tämä oli debuggausta Visual Studio Codella yksinkertaisimmillaan.